Juon tosin, mutta juon vain maistelle. En ahmin niin kuin eräät juopuen. En kättä kurkoittele himokkaasti päin viinimaljaa, vaikka otan sen. Ikivanha juoma, joka on syntynyt Välimeren alueella ja levinnyt sieltä ympäri maailmaa. Nykyisin viiniä tuotetaan jokaisessa maanosassa, puhumattakaan siitä, että sitä nautitaan lähes kaikkialla. Viini onkin tuote, joka liittyy läheisesti ihmisten toimintaan. Viinin valmistuksella ja juomisella on pitkä historia. Ensimmäinen maininta viinistä on itse asiassa Raamatussa, kun Noan arkki rantautui. Ensimmäisiä tehtäviä oli viinitarhan istuttaminen. Raamatusta löytyy myös useita viittauksia Noan ja hänen poikiensa viinin nauttimisesta. Kun keskiajalla kirkon asema voimistui, siitä tuli merkittävä viininviljelijä. Edustihan viini Jeesuksen verta, samoin kuin pientä lohdutusta paratiisin tällä puolella. Ei siis ole ihme, että vuosisatojen ajan kirkko oli Euroopan suurin viinitarhojen omistaja. Vielä nykyisinkin Italiassa ja Ranskassa on kuuluisia luostariviinejä. Vaikka Suomessa nautitaan viiniä nykyisin luontevasti ennen ateriaa, sen aikana ja sen jälkeen, oli myös täällä aika, jolloin viinin hallussa pitäminen, nauttiminen ja valmistaminen oli rangaistavaa. Onneksi ajat muuttuvat. Nykyisin viinin valmistaminen myös kotona on sallittua, vaikka lakipykälistä löytyy vieläkin aavistuskieltolain ajalta. Me emme saa valmistaa viiniä juureksista, emmekä viljasta. Sen sijaan saamme valmistaa viiniä tuoreista tai kuivatuista marjoista, hedelmistä sekä rabarberista. Tämä ohjelma kertoo, miten valmistaa ja nauttia viiniä, joka on tehty maan antimista. Hedelmistä, marjoista, kuivatuista ja tuoreista. Itse asiassa lähes mistä vain omenista nokkosiin. Uskokaa pois. Lähes kaikkia kasveja voidaan käyttää lukuisten erimakuisten viinien valmistukseen ja aivan laillisesti. Ja se on helppoa. Ai, mä en tiennytkään, että viineillä on tommonen hieno ja arvokas historia. Mä luulin aina, että ne on vaan arvokkaita hinnaltaan. Mutta aloitetaan nyt tää viinin tekeminen. Jos me ei ihan vielä aloiteta. No, miksi? Nimittäin viinin tekemisessä kaiken A ja O on maltti. Ja sitä sulla ei tunnu olevan vielä yhtään. Eli ensimmäiseksi meidän pitää päättää, minkälaista viiniä me halutaan tehdä. No, mitkä on vaihtoehdot? Viinityyppejä on erilaisia. Monilla ihmisillä on oma käsityksensä viiniluokittelusta, mutta mä oon sitä mieltä, että viinit voidaan parhaiten jakaa viiteen eri ryhmään. Aha. Ensiksi meillä on tässä aperitiivi, joka nautitaan ruokailun alle ruokahalua kasvattamaan. Sitten meillä on ruokaviini. Onko sulla minkäänlaista käsitystä, milloin sitä käytetään? No, olisiko ruokailessa? Joo, se meni ihan hyvin. Ja sen ruokaviinin alkoholiprosentti on 10-12. Ja sitten meillä on jälkiruokaviini, joka on puolimakea tai makeaa täyteläistä, ja siinä on verrattain korkea alkoholiprosentti, eli saattaa olla jopa 17. Ja lisäksi siinä on usein voimakas tuoksu, eli bouquet. Siis mikä? Bouquet? Mitä se tarkoittaa? Bouquet, se on ranskaa ja tarkoittaa kukkavihkoa. Viinin bouquet on itse asiassa, se on enemmän, se on niin kuin, mitäs mä sen nyt sanoisin, viinin sielu. Viinijuttuhan tekee sut tosi runolliseksi. No niin. Ihan oikein. Viinin sielu. No niin. Joo. Sitten meillä on seurusteluviini. Joo. Se on oikeastaan semmoinen joka paikan viini. Sitä voidaan käyttää vaikka ruokailun yhteydessä, jälkiruokaviininä. Ja sitten, kuten nimikin sanoo, niin seurusteltaessa. Yleensä on makeampaa ja maultaan ehkä hiukan voimakkaampaa kuin ruokaviini. Ja lopuksi meillä on sitten vielä kuohuviini, juhlien loistokas juoma. Onko sulla minkäännäköistä käsitystä, minkä takia se kuplii? Ei. Sen takia, että se on hiilidioksidia. Hirveästi erilaisia laatuja, mutta musta tuntuu, että eikö se nyt hirveän hankalaa valmistaa näitä. Mä
taidan tyytyä niin kuin viinakaupan antimiin. Älä nyt heti alkoon syöksy. Nimittäin viinivalmistus on periaatteessa hyvin yksinkertainen prosessi. Sä tarvitset vain vettä, sokeria ja hiivaa ja lisäksi marjoja tai hedelmiä antamaan viinille haluamasi maun. Ja sokeri ruokkii hiivaa ja muuttuu alkoholiksi ja hiilidioksidiksi. Toisin sanoen kyse on käymisestä. Siis, eli se mitä mä tarvitsen on sangollinen vettä, paketti sokeria, paketti hiivaa. Tavallaan kyllä, mutta pullahiiva ei sovi viinintekoon. Ja jos haluat jotain, mistä sinä ja ystäväsi todella nautitte, on sen valmistus aavistuksen verran vaikeampaa, mutta vain aavistuksen. Ahaa. Tarvitset nimittäin vain sangon, joka on ilmatiivis kuten tämä. Ja tässähän on päällä vesilukko. Lisäksi tarvitset lapon. Tämä siis on lappo. Sä aikaisemmin tällaista nähnyt? En. Joo. Ja sitten tässä on sekoituslasta, joka muistuttaa hyvinkin paljon kärpäslätkää. Kieltämättä. Joo, se on sekoituslasta. Ja sitten lisäksi tarvitaan vielä tällaista desinfiointiainetta. Ja näillä sä pärjäät jo. Mutta jos sä haluat, että sun viininteko on huomattavasti helpompaa, niin sitten tarvitaan lisäksi vielä toinen käymissanko. Sitten tällainen siivilän pussi, joka on tässä, tämän näköinen ilmestys. Ja lämpömittari. Sekä ominaispainomittari, joka on tässä näin. Ja näiden kanssa sitten viininteko on jo melko yksinkertaista. No mitäs nämä tarvikkeet maksaa ja mistä näitä saa? Näiden tällaisen paketin hinta on 250 markkaa suunnilleen. Ja niitä saa tavarataloista ja marketeista ja lisäksi vielä alan liikkeestä. No tää tuntuu nyt selvältä, mutta mistäs mä saan sitten hyviä viinireseptejä ja entäs ne marjat? Täytyykö mun odottaa kesän asti? No reseptejä sen saat vaikka minulta tai sitten alan kirjallisuudesta tai erikoisliikkeestä. Viinikirjan taas voit lainata vaikka kirjastosta. Ja se marja ja hedelmäpuoli. Niitä voit ostaa kaupasta, mutta sun kannattaa ensiksi tarkistaa pakastimessa, sieltähän voi löytyä aivan mitä tahansa. Sieltä nyt löytyy vaikka mitä, mutta kun ei koskaan edes siivota. Mut käyvätkö kaikki marjat ja hedelmät viinin valmistuksen? No periaatteessa kyllä, mutta ainoastaan marjat ja hedelmät, jotka sisältää paljon säilöntäaineita, ne ei sovellu viinin valmistukseen. No mikä olisi sitten helpoin viini valmistaa, kun ei ole koskaan aikaisemmin tehnyt? Ensikertalaiselle, kuten sinä, on ehkä helpoin tapa aloittaa valmis viinipaketilla. Esimerkiksi tällaisella Mosel-viinipakkauksella. Tässä on kaikki, mitä tarvitset 22 viinilitraa. No tässä laatikossa ei kyllä ole 22 litraa. Ai. No jos oikein yrität, saat veden tuollaisesta, jota me viinivalmistajat hauskasti kutsumme hanaksi. Mutta totta puhuen, tässä laatikossa on kuitenkin kaikki, mitä sinä tarvitset 22 viinilitraa. Täällä on nimittäin marjapussi. Joo. Tämän näköinen ihme. Sekä lisäksi kemikaalit. Täältä näköjään ohjekin mukana. Kemikaalit eli hiiva, ravinteet, hapot, kirkasteet sekä desinfiointiaine. Ja kaikkia on vielä oikea määrä, eli niitä ei tarvitse mittaillakaan. Ja lisäksi tarvitset 3,5 kiloa sokeria. Voinko mä käyttää suoraan vesijohtovettä? No voit kyllä, mutta joillain alueilla vesijohtovesi on niin voimakkaasti kloorattua, että se kannattaa ensiksi keittää. Lähdevesi olisi kyllä parasta. No hei, mutta aloitetaan nyt jo vihdoin. Mä oon sulle sanonut, että tässä pitää ottaa rauhallisesti. Ensin desinfioidaan käymissanko ja kaikki tarvitsemamme välineet. Desinfioinnin voit tehdä laittamalla kaikki välineet desinfiointiastiaan. Huuhtele huolellisesti sekä kuumalla että kylmällä vedellä. Ja kaikki ohjeet on myös tässä paketissa ja varsinkin tässä paperilla. Sun tehtävässä on ainoastaan noudattaa näitä askel askeleilta. Mehua oivaa, joka leimuaa, elämän uuden tulta, purppuraa, täysmallia kaada ja sen anna kiertää, jos vaikka kuinka päätäs pakottaa. No niin, nyt nää on puhdistettu. Mitäs mä teen nyt sitten seuraavaksi? Seuraavaksi sun pitää ottaa tästä marjapussi, avata se ja puhdistettu sitten sankoon kaataa se. Eli näin. Oi. No niin, sinne jysähti. Sitten seuraavaksi sun pitää ottaa 3 litraa lämmintä vettä. Joo. Se on siellä valmiina. Lämmin vesi ja
kaadan tän. Anna mennä sinne oikein reilusti ja katsot, että ruiski hirveästi meidän päälle sitä lämmitys. Noin. Joo. Ja mulla on tässä pektolaasi. Siis pektolaasi, joka mun pitäisi nyt sitten saada tonne joukkoon ja sen jälkeen sekoitetaan sitten 10 minuuttia. Siis nyt ei niin nopeasti. Mikä tää on tää pektolaasi? Tää pektolaasi on, se on valkuaisainetta, kuten huomaat, se on valkosta. Näetkö, se on valkosta? Joo, selvästi. Joo, ja sitä laitetaan tänne sen takia, että se hajottaa hedelmien ja marjojen pektiinin ja estää hyytelöitymisen. Ja tää pektiinin hajotus taas tarkoittaa sitä, että marjoista tulee enemmän makua ja väriä. Aha. Eli näin. Siellä lepää. No niin. Ja seuraavaksi lisäämme 15 litraa kylmää vettä ja 15 litraa sitä on niin paljon. No autan. No niin, tämä menee nätisti. Tässä alkaa jo vähän marjatkin tuoksahdella siihen malliin, että tästä voi vielä tulla ihan hyvä. Noin. Se oli siinä. Ja sitten seuraavaksi me lisätään tänne 80 asteeseen veteen 3,5 kiloa sokeria. Eli me sulatetaan tää sokeri tänne. Joo. Vähän kun pistetään sopivasti vauhtiin, niin saadaan se mahdollisimman nopeasti tietysti liukenemaankin. Noin. Ja tässä pitää ottaa huomioon se ennen kaikkea, että ei ole liikaa tätä vettä täällä, koska 1 kilo sokeria niin sulaessaan se on noin 6 desilitraa. Ja sitten sä voisit, Hanna, ottaa tuon sitruunahapon ja lisätä sen sitruunahapon tänne. No miksi tätä sitruunahappoa laitetaan tänne? Se antaa marjapohjalle semmosen oikean happamuuden, joka helpottaa sitten taas käymistä. Monissa hedelmissä on tarpeeksi happoa, mutta esimerkiksi valkoviiniin sitruunahappoa lisätään usein myös maun voimistamiseksi. Eiköhän tää ala olla siinä kunnossa, että se voitais lisätä tänne joukkoon. Otat sen pois. Hyvä. Joo. No varo vähän tää kuuma. Joo, mä menen kauemmin. Syytä on. No niin, se on sitten siellä. Ja taas vähän hämmentää. Sitten otetaan mittarit käyttöön seuraavaksi. Nyt meidän pitäisi mitata tämän liemen lämpötila. Aha, eli tämä mittari. Joo, se on lämpömittari. Katsotaan paljonko se on. Se pitäisi nimittäin. No mä en kerro paljonko se pitäisi olla. Katsotaan paljonko se on. Tää on 25. No se menee sitten ihan oikeeseen haarukkaan, nimittäin sen pitäisi olla 20-25 sillä välillä. No niin. Eli siellä on hyvät liemet ja sitten otetaan uusi mittari käyttöön. Ja mitäs me nyt mitataan? Sen sä voit pistää sinne ihan kellumaan, se kelluu siellä ihan omin nokkinen. No näin, nyt se tuli siellä. Siellä oli varmaan kala, kun se meni veden alle. No niin, kurkaa sitten ja kerros, miten iso luku siellä on. Tää on 1060 heitä. 1060, se on sen ominaispaino. Joo, tämähän menee ihan tieteelliseksi. Eiköhän tässä hommassa ihan pärjää kuin seuraavaa ohjeita. Oi veikot, minun juoda sallikaa. Täys viiniä, ja ette pettää saa, niin että poskeni nyt ambran kalvaat jaloina rubiineina heloittaa. Seuraavaksi sekoitetaan hiivaravintosuola ja bentoniitti lämpimään veteen. Eli nämä kaksi pussia. Jopa yksi kerrallaan. Joo. Mut mä leikkaan ne kaksi. No se ei oo hullumpi ratkaisu. Näistä vaan taas aikaa säästettiin. Noin. Sekunti tolkulla. Ja sitten tämä toinen pussi. Noin. Ja nyt sekoitan. Nyt voit sekoittaa joo. Lisäät sen sitten tonne nesteeseen. Tää hiivaravinne pitää hiivan toiminnassa ja sitten se auttaa käynnistämään käymisprosessin, eli käyminen lähtee paremmin käyntiin ja bentoniitti taas selkiinnyttää ja kirkastaa sen seoksen. Ja nyt sitten meidän pitäisi ottaa sitä viinimehua tuohon lasiin seuraavaksi. Ja tarkistaa sitten lämpötila. Joo, meidän täytyy mennä se harso alle käymään. Kuinkas paljon riittää sitä? Ota vähän lisää. Noin. No niin. Me saadaan tää